My parents were scientists. They taught me biology is war. To win, a species must endure, reproduce, survive. The foes we're about to face evolved to win at all costs. They don't care about their losses, so long as they're the last ones standing. They're as cunning, adaptable, and tenacious as any Marine. But they lack our purpose, our conscience, and our mercy. No niin. Sitten vaan aliens. 2000 years later. Mitä menitte tän ekan tehtävän läpi vai? En oo pelannut. Mä pelasin ekaan. Okei. Okay. Vähän niinku harjoituksena. Halutaanko me muuten ottaa tota johtaja tai joku? Joo, toki. Joka johtaa. We got a ping on Dr. Honecker's personal data transmitter. He's not far in. Voidaan vuorotellakin sitten vaikka. Joo. First we need to take ensin, jos... Joo, ole hyvä. Elikkä... Mitäs aseita teillä oli? Rynneri ja haulikko. Pistoli ja haulikko. Okei, elikkä... Joo, me tota haulikkomies musta etulinja. Ouu, mikä bugi. Nice, tai ei bugi. Nyt tullaan taas tässä. Nice. Joo, täällä alkaa. Haulikkomies vois mennä etulinjaa, eli... Kumpi meistä? Eikö niitä on molemmilla haulikko? On. Mulla on molemmilla. Okei, okay, no tota... Mulla on pistoli kakkosen. Niin joo, okei. Okay. No tota... Menkää vaikka molemmat silleen, toinen ottaa vasemman puolen käytävästä, toinen oikein. Okei. Okay. Mistä? Varmaan tänne. Tässä on kyykkyä jotenkin. Tässä ei voi mennä vissiin kyykkyä ollenkaan. Tähän suuntaa vissiin tänne. Aha. Mut. Tässä on ovi. Okei, okay, Nikola, ota vaikka oikein puoli. Rami vaan sen puoli. Huoneistosta. Huh. Just emergency lights. And maybe we can kick the backup power after we grab Honecker. Vihamielisiä androideja. Miss? Laatikon takana. Vasem oikealla. Se on... Joo, ne ei tee mitään. Patch into the console. I'll pull it down over wireless. Give me a second. I got a deck plan. Backup generator is beyond Honecker's ping. We can kick it after we grab him. Alright, menkää sotkanit edelle tosta ovesta. Se todennäköisesti on heti vastassa joku. Our man should be in the junction ahead. Kun henki on pannut, missä se tietää, no niin. Äijä huijaa. Ellei sitten ole tilanne se, että... Ne. Täällä on jotain. Täällä on kovemmalla ääniä, niin että pelottaa. Honecker, this is the Colonial Marines. You hearing me? Täällä on ovi. Täällä on lukossa. Lukossa. Tipahtelee noita... Kato, laitatko mennä suojaankin? Jaa, okei. Okay. Nice. Jep. Näkyvitte. Tää on tällainen. Verta. Missä on verta? Konsolin päällä. Acid damage. Not encouraging. Continue your sweep. Alright. Mitäs täältä löytyy? Ja tässä on. Happovaurioita. No.
Okei, jatketaan tänne vasemmalle. Toi punainen tynnyri räjähdä. Todennäköisesti muuten. Se, joo, se itseasiassa räjähtää. Niinhän ne tietää, no niin. Huija. Kaikissa peleissä räjähtää. Should be right here. What the fuck? Ali! Kato sä! Toinen. Lisää tulee. Go get some. Ei vittu. Die you motherfuckers. Vittu mitä puhuu. Tai toi vittu takana. Signal from behind. Okei, okay. Mä hoidan tän käytävän mistä me tultiin, hoitakaa sitä. Sitten missä me ollaan menossa. Do you want to live forever? Edestä clear. Melkein clear. Joo, vittu tää on muuten oikeesti lagaa. Yks vielä. Noin. Okei, onks se pelattava kuitenkin? Tai niinku semmonen pystyy pelaa vai? Katso, miten useasti se lagaa. Tuo tulee. Sitten voi kans kattoo netistä, että saako tätä vähän. So many. Hey, on the deck, Hanako's PDT chip. Hyvin meni. Cut it out. Arret. Lukaa vaan. Lukaa vaan perässä. Okay. Toi... Näkyyks teillä muuten toi valkoinen objekti? Näkyy. Joo. Doors welded shut. Sloppy work. Guess Hanako went this way. Lukaa valmiina, mä avaan tän. Mä otan vasemman puolen. Otana on. Flippeni. Okay. Ahaa, joo, okei. Okay. Joo, tää on... Voi paska. Suojataan henksiä. Menkää vaan itseasiassa edeltä toi... Teillä on shotgunit, niin... Mä suojaan täältä automaattiasella. Joku vitun kova poika täällä. Happua tulee. Tää on taas tää haulikko tämmönen ihan äärimmäisen tehokas tapa. Joo, joo. Okei, Rami, tarkista se ovi siellä. Tämä suojan selustaa. En käy vaan molemmat. Clear toistaiseksi. Hey, I got an idea how to track down Honecker. Searching this whole barge with Tito Horde-alueelta. Joo. Eyes up. Bugs now, idea later. Vasemmalta tulee. Oho. Mä suojaan oikeeta, hoidelkaa te baseen. Vittu tää lagaa. Toi tekee. Täältä tuli jompikumpi, tulkaa hoitelee boosteri täällä. Tulee lähemmäs. Vasemmalla boosteri. Hoitakaa se, mä pidän oikeeta. Joo. Tuli lähelle. Oh, no ammo. Granaatteja. Vetäydytään tänne. Tänne käytävään, jos vaan päästä. Saadaan toi pullon kaulaan noin. Juoksi. Mennään, liikutaan vaan taaksepäin samalla. Tää on ihan uskoa jo tää laki. Mulla on enää haulikonauksia jäljellä. Joo, niitä saa kohta siitä. Olen haavoittunut. Mä hiilaan sitä. Kädellä vaan taas oli tuu Jedi mind trickkiä. Jedi mind trickkiä, joo.
Aurat mennään vaan takas. No mitä sit itteekin? Eikö oo semmonen, mikä pystyt laittaa maahan, mikä niinku kiva kaikkia? Jompikummin on abiliteista asemaa. Ootas. Joo, kyllä pitäis varmaan olla joo. Kato, mä pystyn kans hiilaan sua, okei. Okei, mulla on sit varmaan joku med stationi tai... Ei kun hetkinen, joo, se on tää. Joo, tää. Mä pystyn deploimaan. Älä vielä. En mä laittanut. Jompikumpi mua hiilaa. Using 8 kit on flippen. Noin, me käytettiin niinku toisimme yhteen 8 kitit. Okei, joo. Eli mä pystyn sitten seuraavassa hordessa laittamaan ton. Tästä muuten saa ammuksia tästä oranssista. Pulssikivääri on kaukaa ihan kätevä, mutta lähietäisyydeltä tarvii tuon haulikon sitten. Jep. Ootteko valmiita? Valmis, otan vasemman puolen. Anyway, I'm thinking we can track the doctor using station logs. There's a data line just starboard of your position. All right, seuratkaa mua. Takaa tulee. Pääseekö Rami vaikka scouttaan ton tien tonne mihin ollaan menossa, niin... Joo. Keskystä. Klippeni tuu mun taakse. Alieneita. They're already in there. Koira-alieneita. Joo, pidetään ne tässä, niin okei, takaa. Mitä vittua? Twitteri siinä teidän yläpuolella. Takaa tulee. Mä hoidan spitteriä. Ja mä pidän perää. Ainakin yritän siis. Meni mun yli. Tuli selkä. Joo. Tää klippeni on tommonen kiilipi. Näitä muuten tulee ihan hirveesti täältä. Ai perkele! Kontakti vasemmalla. Joo, tää on siis... Sisään tulee. Käy valla, hakee ammuksia lisää, tarvii vähän suojaa. Alright. Tulee! Tänne mä... Suojatkaa mua sillä välin, kun mä käynnistän tän terminaan. Joo, ei jumala. Mun kipussa. Oi. I'll get Esther analyzing that. She's our battalion synthetic. Keep moving aft. Mä olen maissa.
sillä 5 sekkaa aikaa kuolema. Joo, mä... Ai perkele! Ai vittu! Koita sinnitellä, mä koitan sairassa. Mä oon maassa. 10 sekkaa aikaa kuolema. Se parannat väärää tyyppiä. Raiskaa mua. Okei, nyt flyppeni. Mä oon maassa taas. Nuoris. Tässä on hiili tota, rinkula tässä. Yes. Vittu pitää saa. Tää tulee. Tulee. Tulee lisää. Ei perkele. Tulee lisää. Okei, okay, joo. Okei, okay, mistä sieltä pääsee pois? Tuli hetken aikaa ihan pelottavaa. Jep. Left 4 Dead, Dead takaumia. Joo, eli tän... Joo, se ratkaa vaan mua. Ammuslaatikko. Rearming. Kiitos. Jatketaan tänne. Edestä. Jumalauta. Check this out. Ammuksä Henri? Johonkin. Jos mä muuten... Ei kun jaa, katos. Tässä on... Siis kun aikaisemmin tässä ei ollut friendly fire. Sun tota... Sun... Sä ammut niinku koko ajan nyt eteen. Sä on niinku ammut koko ajan nyt. Okei, okay, se on laki on. What? Joo, laki, joo, laki okay. Iltaa sen vaikuttaa. Animaatio okay. Jumittunut. Kyllä hauska. Okei, okay, mulla on niinku... Tulee ovesta. Ei kun tuli tähän keskelle. Oi vittu. Hei, vaan räyskii menee. Ei jumala. Taas varmaan sun broidille hyvä peli. Jep. Tätä... Tätä vitu juttele. Oi jumalauta, mitä vittua tää edessä päin. Otan back. Tahan takas pikkasen perään. Ne saadaan noin silleen samalle tuli niin yli. Onks tää pentifieria sit? Mä en oo ihan varma, kun... Lyppeni peruuta. Peruutetaan vaan pikkuhiljaa, ne tulee aika... Oh. Mä oon maassa. Revaa vaan mä hiiloon. Eiku siis... On pystyssä. Tarvitte sitä hiiliä. Onks sulla tää vituun? Oli kunnossa. Moro! Katossa! Ylhäällä on. On, tuli takaisin. No keltaisin. Laitan
blokka. Ja mulla laittaa meille. Keltaisiin toimii haulikko parhaiten. Ja mulla se on kulunut ainakin mulla loppuun toi vissiin. Joo. Toi. Joo. Sama. Jatketaan vaan matkaa tota. Me pitää päästä nopeasti seuraavalle checkpointille, missä tota ammuksia ja... Flippeni jää. Peruta. Varo. Flippeni peruta vaan. Flippeni maassa. Henry tarvitaan apua. Jop. Well, Lista reviews the data, you can get the power up. Dynamo room's just ahead. Lossa. Suoja. Jees, tavan. Jalat alle ja... Siihen samalla vähän... Maamaissa. Mä tarvitsen kuollu. Aake tossa joo, mä olin. Mä oon maissa kans. Otsampi. Puri aivot iri. Nice. Jotain ihan mukavaa, että ei lakis. Santos, my fire team encountered Xenos and is off the board. Niin kuin, deploy back up ASAP. Lataa jonkun alueen, niin se pätkäsee eri saman tien. Joo. No okei, okay. Sitä pätkimistä tapahtuu täälläkin, että ei ole ihan optimoitu. Me tiedetään, mihin mennään. Tää on huipputiimi, mennään vitun nopeasti. And maybe we can kick the backup power after we grab Honaker. Parkour. Parkour, joo. Se on testi. Ammu mua, Nikola. Kerran. Haulikolla tai jollain. Joo, en mä oto damakea, eli... What? Onks se sit vasta fightissa? Se on sillä intense difficultylla varmaan ottaa... Joo. Aaaaaa, jaa, niin, joo, okei. Mä kyllä vähän kaipaan sitä intense difficultya tosi... Nyt tää ei lakaa siis. Tää lakaa niin. Ollenkaan sitten. Niin, kun niitä tulee paljon enemmän, niin se voi olla, että se aiheuttaa kata, myös sitä lakia. Katan, miten tää, miten tää kehittyy tästä tää laki. Tulee oikealta puolelta käytävää. Tulee vaan mitään ongelmaa tänne. Ei. Ehti vaan. Mikä ton niinku asetteli, kun se heikko on? Varmaan, että se lataa hitaasti. Ei mikään. Tai no ei tää itseasiassa hirveen hitaasti edes lataa. Vasemmalta! Lähellä! Ei se tunne mitään heikkoa. Keltapää. Lähellä. Ai perkele, ammu. Oikealta. Mä käyn. Mä suojaan vasen. Lataan. Ladattu. Hyvä löytä. Kiputtaudu. Tulee bossi. Spitteri tuolla katossa. Niin... The exits are sealed by Honaker, probably. Release the locks. Rearming. En mä ehkä se kuole. Okei, mä avaan lukot. Anyway, I'm thinking we can track the doctor using station logs. I found a data access point, but it's further in. Concentrate on getting the power up. Be ready for a fight when you switch on. Tukaa ammuksia vaan, niin mä... Medic-backpackeja löytyy kans. Sentry-gunni löytyy täältä. Oi oi, kuka osaa käyttää? Mä pystyn sen... Sen voi laittaa... Mitäs mä laitan tässä? Joo, mä laitan kummalle sivulle. Mä laitan oikealle puolelle. Pidä pasanta. Sentry deployed. Oh. Henti on vähän niinku sentri.
Niin. Vähän niinku joo, käytännössä. Voiko ne tulla meidän takaa? Kyllähän ne teoriassa voi tulla mistä vaan. Joo, tossa on tota takanaa. This thing's been idle a long while. It's gonna take time to... Movement! Mä voin hoitella... Tulee vasemmalta! Katossa! Vasemmalta katosta putken päätä. Ei toi, toistaiseksi ei. Ei mitään apua tarvitse. Keltainen. Keltainen. Mikä vittu toi ääni? Ui, perkele. Tääkin tulee. Two feeds just connected. Getting there. Tai. Uppaa, tulis pakkaa. Maybe we got him demoralized. Vasen, vasen... varriori tulossa. Menee oikealle puolelle. Iso varriori. Iso tulee, iso tulee. Just about to kick power to the mains. Se voi muuten myös dotkea. Spitteri tulossa oikealta puolelta. Täytyy ladata. Sentrigani vielä yrittää. From the ashes. Vähän niinku. Break out the heavy shit. This is gonna get spicy. Pistän sentrikani vasemmalle. Lataan. Suojaa. Vasemmalta tulee sentrikani kimpussa. Sisälle pääsi. Vasemmalta tulee edelleenkin. Vasemmalta tulee takaa, siis. Spitteri. Kanni oli kyllä oikeassa paikassa. Jep. Spitteri on tavaroiden takana. Löytyy Intelliä täältä näin Sexonin kansiosta. Tiedustelutietoa me tarvitaan kans, ne on kerättäviä. Niistä saa jotain kivaa suklaata. Alright. Onko sen ottaa tuo outline itsensä pois? Mm-hmm. Se on paljon mielekkäämpää, kun sitten ei näe, että... kuka on vihon... Asemalta tulee. Voit tässä päästä suklaata, niin mä... Outline target. Oh. Oh. No niin, nyt... Oletteko Alien Isolationia pelannut? En oo. Mulla on se tuossa Epicissä. Se on hieno peli. Sun kannattaa ehdottomasti kokeilla sitä. Joo, joo, sitä mä itse asiassa oon pyöritellyt mielessä. Vois pitää. Mä meidän tulosuunnasta tulee.
Tähän mulla on kilpi. Tuo on muuten oikeesti hyvä toi rynnäkkökilpi näitä vastaan. Miksei kukaan leppoisi käsittänyt sitä? Nee. Joo, mä en pitää. Ai, saakeli. Ollaan täällä juhlimassa. Henksin perään, flipperi. Koska smart gunneri ei... Okei, missä oli flippeniä? Siinä. Vain. Mistä se pitää mennä tänne? Takaisin. Onko se niinku, että se sun joku hiilauskama, niin se on vaan kerran tehtävässä tai jotain tämmöstä? Tai se pitää jotenkin täyttää jossain? Edestä. Mä käytän ammuksia. Vihreä. Granaatti. Lähitä yhtä tuossa. Flippeentuu takaa. Ai mun takana. Mitä tulee? Ai perkele! Mun on pakko käydä. Ai vittu, auttakaa! Mä muuten melkein kuollut sitten. Vihreä! Toinen vihreä. Voidaan pitäisi rannikassa laittaa vaan silleen vastakkain ja mä otan kirven kanssa niin kukaan ei sitten mene yhtään samalta. Kuulostaa hyvältä taktiikalta. Pitäisikö meidän hiilata sillä ennen? Maagisella. Joo. Eikö niihin vielä hiileriä? Niin. Jätkö nää hiileriä? Niin joo, mulla jo sitä. Flippeni on huonossa kunnossa. Miten mä hiilaan itselle? Onko siinä medkittejä missään tuolla? Tossa siellä, missä me oltiin se puolustuksessa, niin siellä oli medkittejä, eli edellinen huone. Ootas, mut mulla on medkitti, mä vaan tiedän, miten mä käytän sitä. Se on joku nappi. Mulla ei ole medkittiä. Niitä tulee lisää tän. Hetkinen. Nope. You see this? Patching up. Aa, noni. Nice. Nyt mä oon. Mä oon vähän huonossa hapessa. Onko sulla miten monta metkittiä vielä? Pääs olla ainoa. When we reach Honaker, we're gonna find a scientist or a puddle of chunky marinara. I got a pool running. En mä pysty hiilaan johon ainoa. Joo. Voi olla, täällä on. Henksi on huonossa kunnossa ja minä oon huonossa kunnossa. Joo, täällä voi olla tuota jossain. Tottakaa olla kuulemassa. Jossain me koko saa. Me Henriä ei kuule millään, kun asen, mutta... Jos joku tulee selkään sille, niin... Meet Henrin selkään, niin sä voit pitää sitä niinku... Never a good sign in space. No muuten niin. On punaisella meidän antoi. Kuka kyllä. Tähtää, niin... Mut joo, tää on huomattavasti parempi, kun tää lataa niin paljon. Tää on mukavampi lataa. Vihreä! Jep. Oh. There. You still good, Marines? Oho, tulee niitä hommaa. Menkä itseasiassa vaan edeltä. Mulla alkaa tulee... Jees, meihän oli koukun kanssa edeltä. We don't find this guy alive, I'm gonna kill him. Vittu tuli ihan puskista. Just käysin selään, niin tulee selkään samaan. Vasemmalla on ammuksia. Hiten. Catch. Alien takaa! Hiten cash, okei. Okay. Nice. That's the lift. Entrance on the far side. Oikealla. Täällä on medkitti. Takana. Nice.
Mun täytyy vielä opetella vaan, että mä käytän ton mennä. Neljä. Elevator 17 decks up. It'll take a while to show. Hiilaan itseäni suojakkaan. Siirrasin. Then hit the call button. Missä sitä metkitte on? Tossa. Joo. Eiku. Eli emme käytetty jo niitä kaikkia. Entrikan. Tilaanko hissin? Incendiary rounds. Oota hetki. Okei. Okay. Mä laitan sen Entrikanin tähän. Meillä on kolme niitä vai? Joo, mulla on Sentrikaani kanssa. Pistä vaan. Mä otan niinkin tohon. Mä pistän vähän ylemmäs. Nyt siinä on kaksi Sentrikaania tohon suuntaan. Tilaan hissi. Tilaanko hissi? Joo, tilaa. Laitan vaan tää selusta yksi. Mä oon vasemmalla. Okei, ne on tulossa edestä. Sentrika nyt pärjää vielä toistaiseksi, mutta niissä ei ole loputtomia ammuksia. Niissä on tommoset laskurit niinku siinä leffassa. Vihreä ylhäällä. Vasemmalta tulee hiireä. Vihreä. Ensimmäisen sentrikan poissa. Ketään. Toinen aalto. Pitää tohon vitu tohon sentrikani toi. Nyt mä korvaan nyt sentrikani. Okei. Elävä sentrikani. Mä joudun tosi pelille lataamaan, mutta... Sanot kun lataat, ketään. Niin mä vaihdan haulikkoon. Joo. Paro, kiertä. Vasemmalta. Edestä. Oikealla. Edessä. Vataan. Vataan okay. Spitteri oikealla. Ei, boosteri oikealla. Vataan tulee. Tarvitko apua? Ei tarvi, mä voin katsoa vataan. Ei, ei tuu enempää. Edessä paljon. Tutu taas takana kai. Granaatti. Varreori. Läpi. Ooo! Oh, työ mua! Työ mua! Toi kirpeä näkee ääni, että sitä tilanne. Mä tarvin, mä lataan. Ammuksia. Päästään. 10 sekkaa niin hissi on. Mennään vaan tähän oveen eteen, niin päästään suoraan. Hissi. Yes. Nice. Nice. Pari pääsi sisään. Yeah. No oliko liian helppoa? Ei se tossa alussa oli aika vähän... Tätä... Ei oo nyt silleen niinku liian... Tää on myöskin liian helppo ollut, että... Tää on myöskin ensimmäinen taso. Niin, no jos se tosta vähän... Okei, okay, Hexin Sentrigani voitti mun rynnäkkökivääri. Henksi myös otti eniten vahinkoa. Jep. Joo. Mä tapoin eniten spesiaaleja ja vihreitä. Mutta mulla oli pieni tarkkuus. spray and pray.
Hanako is somewhere up on Katanga's mainframe decks. Looks like he's been searching for a safe place to hide from all the Xenos aboard. Nyt me saatiin jotain kivaa. Our mission hasn't changed. Find him. Get him out alive. Me voidaan tässä joku päästä mennä peissiin tai jatkaa suoraan seuraavaan. Halutaanko me käydä peississä? Pitääkö se peississä kattoo niitä vitun? Joo. Okei, okay, mennään peissiin. Tuossa oli vähän taktiikkaakin. Se kaksi sentrigani oli jo ihan hyvä siihen alkuun, tai siis loppuun. Mm. Joo. Se on hyvä, kun niissä on se laskuri paljon, niissä on ammuksia jälleen niin kuin tuossa leffassa. Ja mä poimin Intelliä mukaan, niin tuolle vääpelille pitää ne antaa. What'd you find? Most end up in the Outer Rim. Places settled enough to vote. Herreralle Intelli. Täällä kannattaa ilmeisesti puhua näille ihmisille, niin saa uusia tehtäviä. Ja uusia asioita. Based on the missions you complete, you get assigned requisite. You're in the field, boot. You can requisition new one. Anything not on the racks, I can pull out of cargo. Sama kuin tuossa Alien 2. Niin on, ihan sama.